Minulla on pieni pippeli. Servulle Joo, mut sun kaveri jäi tänne ampumaan, vittu niin pidä sä nyt turpa pysyt kiinni, vittu tuolla. huora penikka vittu. Elä tapaa Vittu huora sitä. penikka, saatana. Vittu sieltä, vittu huora penikka. Vittu huora penikka, tuu vittu. Noniin, päästä. Vittu huora penikka. Joo, oliks piikkas ei sellaisena tällä? Kymmeniksa, joo, niks. Nyt. Täällä on apu. Häh? Oot sä edes tilannut mun kanavaa? Oot sä edes tilannut mun kanavaa? En oo. No, aina vittu sit. Mä teen sitä distrackia. Kyllä tulee, eiku siis tulee sitten. Haukut se sarvua? Mitä vittuutta se yritätte? Kyllä ihme porukkaa täällä, kun koko ajan ihan omia höpötätte koko ajan. Oot sä sikin spändännyt räksiä? Olemassa. Neekeri! Mä annoin sille pölle.